Moro taas kaikille katsojille, se on Jere täällä. Ja tällä kertaa, niin kuin otsikossa lukeekin, mä puhun vähän tästä räppijutusta, mikä, oliko se nyt päivä tai kaksi päivää sitten, puhuttiin siitä, että mä menisin niin kuin harrastamaan räppiä ja muuta semmoista. Niin nyt on tullut selville, että mä pääsen räppäämään, ja se on tiistaisin ja torstaisin 6-8 tai jotain semmoista, että mulla on niinku 8 tuntia aikaa tehdä jotain biisiä tai semmoista. Ja yksi hyvä puoli on myös se, että siellä voi tehdä myös musavideoita. Yes. Ei tarvi aina kuvata kännykällä ja ei tarvi olla välttämättä kaveri, joka niinku siinä taustalla sitten pyörii. Tai kyllä nekin on ihan hyviä, että kaverit tulee siihen mukaan, mutta silleen, että siellä on kuitenkin joku semmoinen kuvaaja, joka tietää, että miten mennään silleen ja tälleen. Että se ei ole pelkästään tälleen, että joku kuvaa tälleen, vaan sitten tälleen jotain semmoista. Joo, mulla on vähän hiukset sekasin, koska mä kävin tossa 3 tai 4 tuntia sitten treenaamassa tuolla kisahallissa. Jos näette mua kisahallissa, niin tulkaa ihmeessä moikkaa. Rohkeasti vaan, en mä pelkää teitä. Niin siitä räppijutusta puheen ollen, niin kävi ilmiselvä juttu silleenkin, että se ei ole Itä-Helsingissä, vaan tuolla Sörnäisessä, aika lähellä Sörnäisen metroasemaa. Mä haluaisin ilmoittaa tämän kuitenkin teille, koska mä jopa sanoin videossa, että mä ilmoitan heti, kun saan tiedoksi. Eli ensi viikolla tiistaisin ja torstaisin mulla on se päivä. Ja katsotaan, kyllä mä luulen, että tänne YouTubeenkin tulee niitä räppejä, mutta jos mä, se on vielä maaliskuuhun asti, että sitten kun on kesäkuun, niin tulee varmaan ne maaliskuussa tehdyt räpit ja muut, koska mä pidän kuitenkin tauon sitten heti maaliskuussa, koska mä oon tehnyt aika paljon videoita ja mä en halua väsyä sen takia, koska mä haluan kuitenkin tehdä silleen, että mulla on itsellä hyvä fiilis ja mulla on kuitenkin motivaatiota näissä videoissa, enkä mä silleen, että joo, mä teen pakosti näitä videoita, koska mun katsojat pyytää. On se ihan hyvä, jos joku pyytää, että tekee videoita, mutta jos ei itse niinku halua tai jotain semmoista, että ei halua tehdä tai ei ole motivaatiota, niin silloin ei ole pakko. Et kuitenkin mä en tee väkisin väännettyjä videoita vaan. Mutta ei tässä muuta, mä vaan ilmoittelin tämmöstä tähän räppiin liittyvää tykkää, jos sä et tietää nyt, että mitäs tässä on nyt käynyt ja jos oli muutenkin hyvä video. Laita kommenttia alas, jos sä oot ollut joskus jossain tekemässä musaa johonkin muuhun aiheeseen liittyvää, ei välttämättä räppiä, vaikka rockia, poppia tai jotain semmoista. Ja tilaa ihmeessä kanava, jos et ole vielä tilannut ja tykkäät mun sisällöstä. Ja jos sä oikeesti katot mun videoita, niin tilaa ei sen takia, että mä pyydän, vaan jos sä haluut, ja jos sä haluut pysyä näissä videoissa mukana, niin tilaa kanava ja muista painaa myös kellonappia, koska silloin sulle tulee aina ilmoitus, milloin mä teen uuden videon, ei tässä muuta. Hyvää päivää jatkoa kaikille. Morjens. Yeah, boy.